Miltäs tuntui Sami ohjaaminen? Hui. Oli kyllä aika jännää. Ei tää mikään rekka on, mutta... Ajettiin ekan kerran kahdestaan tähän betonilaatikkoon ja kohta meidät nostetaan sit ylös. Fly. I believe I can touch the sky. Hyvää huomenta. Nyt lähdetään vessaan. Tuonne mökkiin mennään. Tällä me eilen tultiin. Ja siellä se meidän pikku dingi kelluu. Siinä roikkuu meidän vanha syvyysanturi, jota me ei olla ikinä käytetty, joka on siis ollut rikki. Alusta alkaen. Ja se lähti ihan käsin, joka ei tosiaan pitäisi tapahtua. Että ei mikään ihmekään, että välillä on vuotanut. Yksi juttu, mitä me tehdään, on vaihtaa näitä läpivientejä. Sieltä on nyt yksi irti. Ja oli siis aika vaihtaa se, koska tää on leikasta. Tosta näkee, että se on niinku astunut. Tuolta vuotaa vettä. Oh, olipas hyvä. Hyvä, että vaihdetaan. Seuraavat on semmosia hienoja muovisia, mitä me näytetään myöhemmin. Sitten suihkusta kotimatkalla takaisin veneelle. Tää on tällaista sokkeloa sit aina täällä. Mutta ihanan paljon vettä, ei tarvi miettiä, että loppuuko tankista vesi. Se on hyviä puolia täällä telakkaelämässä. Ja tietenkin noi auringonlaskuthan on yhtä hienoja täälläkin. Siinähän meidän koti on. Ja tästä me sitten joka ilta putsutaan jalat vähän niinku mökillä mökkisaunaan. Din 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 din, kiivetään ylös. On se elämä taas niin helppoa, kun pääsee vesiin. Mitä sä teet, Sami? Mä nostan vesilajaa. We'll be right back.
Mitäs täällä tapahtuu? Mä tein meille kultaisen kölin. Meillä on laitettu kaikki rahat nyt tohon köliin. Nämä on 3000 kiloa kultaa. Älä kerro sitä kellekään. Taas mennään! Nyt jännittää! Ollaan valmiita!